Kultahyksi ja 3 karhua. Olipa kerran 3 karhua, jotka asuttiin pikkutuvassa kaukana mettän keskellä. Se yksi karhu oli hirmuinen iso karhufaari, se toinen oli keskikokoinen karhumuori ja 3. oli pikkukarhu pikkuinen. Yhtenä aamuna karhumuori laittoi ison paan puuroa aamuruvaksi. Kun puuro oli valmis, karhumuori pani ensisti 1 ison pollon puuroa karhufaarille, keskikokoisen pollon itsellensä ja pikkupollon karhu pikkuiselle. Puuro oli vielä liika kuumaa, ettei se käynyt laihin syö sen. Sen tähden karhut mentiin mettään pikku mukalle, kun odotettiin, että puuro jähtyi. Sinä samana aamuna oli mettässä kävelemässä yksi pikku piika. Hänen nimi oli Kultahyksi. Kultahyksi oli kävellyt kauas kotoa, kauemmaksi kuin hän oli ensisti aikonut. Hän tuli nyt syvälle metsään, sinne missä hän ei ollut koskaan ennen ollut. Siellä syvällä mettässä hän näki nyt pienen tuvan puitten keskellä. Kukahan asuu täällä kaukana mettässä? Hunteeras pikkupiika. Kultahyksi käveli tionankarana tuvalle ja kopisti ovea. Kun kukaan ei tullut aukaisemaan, niin Kultahyksi aukaisi oven itse ja astui sisälle kanhiin. Sisällä tuvalla ei ollut ketään, mutta siellä oli niin soman näköistä, että Kultahyksi päätti jäädä sisälle ja levätä pikkuisen. Kultahyksi käveli kangista köökhiin. Hän haistoi karhumuorin laittaman puuron ja tunsi, kuinka hänellä oli nälkä vattassa. Kultahyksi näki pöydän ja pöydällä puuroa 3 pollossa. Hän astui likemmäksi pöytää ja päätti maistaa puuroa. Ensisti hän maistoi puuroa isosta karhufaarin pollosta. Tämä on liika kuuma minulle, sanoi Kultahyksi. Sitten hän maistoi keskikokoisesta karhumuorin pollosta. Tämä on liika kylmä minulle, sanoi Kultahyksi. Niin hän sitten maistoi pikkukarhu pikkuisen pollosta. Tämä on kyllä justhin passeli, sanoi Kultahyksi ja söi kaiken. Kun Kultahyksi oli syönyt, päätti hän viimein levätä pikkuisen. Hän meni köökistä tuphaan. Tuvassa Kultahyksi näki 3 toolia. Ensisti hän istui isolle toolille, sille joka oli karhufaarin tooli. Tämä on kyllä liika kova minulle, sanoi Kultahyksi ja meni keskikokoisen karhumuorin toolin tykö. Kultahyksi istui nyt sille. Tämä on liika pehmeä minulle, sanoi hän. Niin Kultahyksi astui sitten pikkukarhu pikkuisen toolin tykö ja istui sille. Tämä on kyllä justhin passeli, sanoi hän, kun istui sen päälle. Mutta tooli kuitenkin hänen alla putos alas ja hajosi palasiksi. Nyt Kultahyksi tunsi, kuinka tosisti vaipunut hän oli. Hän löysi karhuin nukkumaloman. Siellä oli 3 niin fiiniä sänkyä, että Kultahyksi päätti nukkuut pikkuisen. Ensisti hän freistas isoa karhufaarin sänkyä. Tämä on liika kovaa minulle, sanoi Kultahyksi. Sitten hän freistas keskikokoista karhumuorin sänkyä. Tämä on liika pehmeä minulle, sanoi Kultahyksi ja käveli lopuksi pikkukarhu pikkuisen sängyn tykö. Tämä on kyllä justiin passeli minulle, sanoi Kultahyksi ja nukatti. Kun Kultahyksi nukkui, tultiin karhut kotiin mukalta. Het nähtiin paikalla, että joku oli ollut hän tuvalla. Het tultiin köökhiin ja nähtiin puuropollot. Joku on maistanut minun puuroa,
sanoi karhufaari Crowilla äänellä. Joku on maistanut minun puuroa, sanoi karhumuori pikkuisen pehmeämmällä äänellä. Joku on maistanut minun puuroa, sanoi pikkukarhu pikkuinen hänen pikkuäänellä. Ja se on kans syönyt kaiken, vaiteli karhu pikkuinen. Karhut mentiin köökistä tuphaan ja het nähtiin, että joku oli ollut kans siellä. Joku on istunut minun toolilla, sanoi karhufaari hänen Crowilla äänellä. Joku on istunut minun toolilla, sanoi karhumuori pikkuisen pehmeämmällä äänellä. Joku on istunut minunkin toolilla, sanoi karhu pikkuinen hänen pikkuäänellä. Ja se on kans särkenyt sen, vaiteli karhu pikkuinen. Niin karhut mentiin sitten nukkumalomhaan. Joku on nukkunut minun sängyssä, sanoi karhufaari hänen Crowilla äänellä. Joku on nukkunut minun sängyssä, sanoi karhumuori pikkuisen pehmeämmällä äänellä. Joku on nukkunut minun sängyssä, sanoi karhu pikkuinen hänen pikkuäänellä. Ja siellä se nukkuu vieläkin, huusi karhu pikkuinen. Siihen remhuun heräsi kultahyksi. Hän näki sen ison karhufaarin, sen keskikokoisen karhumuorin ja sen pikkukarhu pikkuisen, jotka seisottiin siinä sängyn ympärillä ja kattottiin häntä. Samassa hyppäsi kultahyksi pois siitä pikkukarhu pikkuisen sängystä ja laukkoi hopusti ulos nukkumalomasta. Ennen kuin karhut oltiin kerinneet pyörtäät ympäri, oli kultahyksi jo ulkona tuvalta. Hän laukkoi, juoksi ja laukkoi niin kauan, että tuli kotiin. Eikä kultahyksi enää mennyt yksin metsään toiste. Ja sen tähden hän ei nähnyt enää uudesti 3 karhua, eikä heidän tuppaa mettän keskellä.